Käytin täyttämässä pullot, kun oli äsken turvatarkastus. Olemme koneessa. Lähdemme kohti Helsinkiä. Joo, Kaisalla on 4 pulkkaa suussa. Se vähän pelkää korvakipua. Meillä on nyt eka lento Oulusta Helsinkiin. Sitten me ollaan Helsingissä yötä ja aamulla lentää Hampuriin. Koska meille tuli uudelleen reititys, kun lento peruttiin, niin vähän piteli matka. Neppu lukee tota. Sitä vähän pelottaa. Oh no, bussiin mennään. Tultiin hotelliin. Tää on Clarion. Sitten mulla tuli taas sama Finnair. Ollaan täällä yö. Mulla on nyt tullut kaksi noita maanantain lennon noita. No kun mullakin tuli toisen kerran, mutta mulla tuli se ekakin toisen kerran. Me saatiin kortit ja nyt me mennään huoneeseen. It's crazy. Tultiin meidän huoneeseen. Tää on aika cool. Siis, Wow. Kyllä kelpaa nukkua se muutama tunti täällä. no ihan ok. Vähän huonommin. Kelpaa. Me lähdetään Helsingin keskustaan. Tai siis eka me mennään syömään jotain. Yes. Sit sinne. Koska nälkää. Jep. Mä oon syönyt viimeksi koton. Mä oon syönyt 11 ja kello on 5. Jep. Kuolin aika mun reaktio. Nyt lähdetään sinne keskustaan. Syötiin äsken. Tuli mahat täyteen. Jne. Oho. Käytiin Normalissa, niin Ostin Michellan veden, koska unohdin kotia. Ei, kun mä en ottanut sitä, koska se ei mahtunut sinne mun nesteisiin. Sitten, mikä tää on? Taateleita. Joo. Näitä kisipotle. Purkkaa lennolle. Mä ostin käsidesin, koska en saanut sitä kotoa mukaan. Ei mahtunut nesteisiin, niin, ja täältä saa vielä 2 litraa, niin se voisit heivata vaan roskiin siellä. Golden hour. Joo. Kuulin, että tämä ei ole neste. Tuossa on vaseliini, vähän evästä. Sitten tällainen toppi. Wow. Avoin selkä. Tää on niinku paras, koska sitten tää on vaaleanpunainen. Oi. Näitä ei eka ollut siinä, tai siinä hyllyssä, missä näitä oli. Ja sitten mä mietin, että no pitää käydä Hampurissa sitten Sarassa, mutta sitten mä löysin toistakin ihan muualta yhden. Hyvä. Me tultiin hotellille, mutta me mennään tuloalan normaaliin, koska mä unohdin ostaa ostoksen, minkä mun piti ostaa. Mutta me mennään. Tää on 3. kerta, kun me mennään tonne normaaliin, koska mä en vieläkään muistanut ostaa sitä, että nyt mä lähden niinku hakemaan sitä. Kaisa meni suihkuun ja me lähdetään sen jälkeen sitten syömään. Sitten meidän pitää aamulla herätä aikaisin, koska meidän pitää lähteä viimeistään 5 tonne lentokentän puolelle siis. Joo. Niin meidän lento lähtee 6:40. Tultiin syömään. Niin, mä laitin tämmöset kasvonaamiot. Niin, nyt me ollaan alkamassa nukkumaan pikkuhiljaa. Ja herätys on sitten joskus 4. Sitten mennään aamupalalle ja suoraan turvatarkastukseen. Bro. Me ollaan nyt herätty. Kello on 4:30, me herättiin joskus 5 yli ehkä. Ja me pakataan loppuun ja lähdetään aamupalalle. Jau! Päästiin turvasta. Joutuu aika moni siihen special-tarkastuksiin. Ja minä bodyskannaukseen, että juu. Meidän lento. 23B. Tultiin Espresso Houseen, otettiin molemmat Strawberry Lemon Iced Tea. Kaisa meni käymään vessassa ja mä venailen tässä. Sitä meidän laukkujen kanssa ja sit pitää kohta lähteä jo portille, koska meidän boarding alkaa ihan kohta. Tultiin portista läpi ja me odotetaan bussia. Taas.
Me manattiin siellä ekalla lennolla siitä bussista, niin nyt siis meillä iskee bussi koko ajan. Siinä on meidän kone varmaan. Tämmönen Finnair Embraer 190. Juhu! Tää muistaa koskea. Mä koskin. Terve. Koskin nyrkkiä. Pikkukone. Mä oon täällä. Kais istuu tuolla. Mä istun täällä. Saaka tulee tähän. Joo. Nopeasti ulos. Tällä kertaa ei ota bussia. Päästiin hotellille. Okei. Peili taas. Ja tämmönen. Hei, vessa on tärkeä. Jos täällä... Okei, nyt totuuden hetki. Onko täällä... Oota, mä tuun kattoo kohta. Ihan mid-maisema. Mitä sä olet kohti? Voi vitsi. Ota vessanpöntön kanssa. Voi vitsi. Kylpyamme. Voi vitsi, voit ottaa tätä bikineen. Mikä tää on? Saatan pois. Siis täällä on thank god tommonen vessanpöntön kansi, koska siis lentokentän vessoissa ei ollut ja se oli ihan kaameeta. Me ollaan nyt laittauduttu ja kello on vähän yli 10:30 ja me lähdetään ehkä 11 jälkeen sitten sinne keskustaan päin shoppailemaan ja syömään. Päästiin tänne ja tultiin Mäkkäriin. Saksalainen mäkki-arvostelu. Ruoka oli hyvä. Jääteessä ei kuulu olla happoja. Mikä toi jääteeshappoja? Okei, nyt tulee mun mielipide. Siis oli halvempaa kuin siis Suomessa. Mut sitten siis tippivalikoima aivan siis mahdottoman huono. Siis täällä oli majoneesi ja joku tommonen random sour cream juttu. Happarissa ei ollut siis niinku mitään. Ja no ranut oli hyviä, mut diet, ei mitä tää on. Light Coke. Se oli en mä muista miltä se Suomessa maistui niin. Ja kanapihvi oli parempi kuin Suomessa. Tai siis joo, niin. olisi saanut kanapihvi. Nam. Mä sanon 4/5. Eikö 3,5/5? mäkin annan 3,5/5. Siis tää oli joko palvelu pelaa tai sit tää vaan joku outo tapa, että toi ottaa ne. Mä olin näin. Se vaan. Okei. Siis hain Starbucksin. Kaisa kantaa sitä nyt. Mut Mä voin huutaa tuolle siinä lukee Sonne. Tämmönen Mese-limusiini tuli hakee meitä. Me ollaan Primarkissa nyt. Meillä on vähän tuolla koristavaraa. Jotain perustoppeja, sukkia. Mä kävin sovittaan. Musta on apua. Pari toppia ja 1 sukat. Tässä on myös Kaisan sukat. Ja miten venaan, että se tulisi tuolta, koska tuolla oli aika pitkä jono. Jonotettiin joku puoli tuntia. Toivottavasti se tulisi pian. Sitten tultiin kauppaan, että sais nokon. Tässä on vaan 105 milligrammaa kofeiinia. Plus täällä oli tyyli 4 no ehkä 2-3 jotain 4 makua vaan. Me tultiin sieltä shoppailureissulta nyt. Meni vähän pitkäksi. Kello on nyt 20:13. Ja nyt meillä on iltapalaveri ja sen jälkeen pitää valmistautua nukkumaan. Okei, nyt tulee Ost-Est tältä päivältä. Elfin tämä Power Grip Primer Douglasista, koska mun nykyinen on lopussa. Mulla on siis tää sama. Sitten mä ostin mun YO-juhliin mulle tämmösen rannekorun. Tämmösiä helmiä. Tämmönen aika simppeli. Sitten on Elfin Primerin mukana tuli tämmönen Estee Lauderin Double Wear tämmönen testeri. Hudan tää puuteri sävyssä Pound Cake. Kaisankaan ostettiin tämmöset matchaavat avaimenperät jostain tämmöisestä kawaii-uvu-kaupasta. Sitten mä ostin evästä. Primarkista sukkia ja tällainen ihan basic teepaita. Tää on tämmöstä liukasta kangasta. Sitten 2 toppia. Mä nyt hukkasin sen toisen topin, mut siis tämmönen ihan perus beige tämmönen. Ja samanlainen tumman sinisenä. Sitten karkkia. Ja tää kukkaklipsu mun kaverille. Hups, mun toppi olikin sylissä, mut siis tää on tämmönen musta ja tummansinisen välimuoto.
Good morning. Me ollaan aina kisavalmiita pian. Ja nyt aamupalalle. Me ollaan tultu kisapaikalle. Me käveltiin tänne puoli tuntia. Valkut meni rekisteröimään meidät ja nyt me vaan venaillaan. Meidän pitää tehdä selväksi, että mistä me ollaan kotoisin. Saatiin kisapassit. Das war Diamond 6. Ostin tän paidan. Tuolla oli vaan pieni koko jäljellä, niin mä vaan otin sen. Söpöi haluun. Ostin myös tämmösen. Tää on tämmönen keychain. Joo. Me menemme syömään. Me menemme Hampurin keskussaan ja sitten menemme syömään ja kiertelemään Turrakauppoihin. Täällä ei ole melkein mikään paikka auki. Tässä oikeastaan ei oo mikään. Tultiin syömään Vapianoon nyt. Joo. Sorsia unilla. Who is this diva? Alinan suosittelemana maistetaan tämmöstä jotain paikallista herkkua, niin nyt tulee teistä. Maistuu omena vissiltä. Vedessä. Ei kuulu olla kuppi. Kakkupalaa. Paikalliset kysyivät, että eikö mulla ole siis kylmä. Sitten mä olin silleen, ei. Sitten ne kysyivät, mistä me ollaan. Tai meille. Meillä, niin meillä. Sitten ne kysyivät, mistä me ollaan. Ja sitten mä sanottiin, että Suomesta. Ja oli silleen, that's why. Oh, that's why. Yeah. Oh, cutie. Me mennään bussiin nyt ja takaisin hotelliin semmoisen huoltoaseman kautta. Koska kaupat ei ole auki. Tuolta se 300 000 euron mese tulee taas hakemaan meitä. Ai ai ai. Mä puhun vihreille. Mä osin eka tavarikset pois ihan vaan sitten. Me lähdetään nyt saunaan. Vähän extempore. Mutta muutkin oli menossa, niin mekin mennään. Wow. Me ollaan nyt tehty kaikkia iltapuuhia. Me käytiin testaamassa hotellin sauna. Se oli eksoottinen kokemus. Se oli siis semmonen... Oli siellä niinku lauteet ja tälleen. Aika semmonen iso sauna. Mutta siellä ei saanut heittää löylyä. Siellä oli löylyvettä. Eli oli tosi kuiva ilma. Sitten se oli unisex sauna. Se oli sitten jotakin miehiä ihan niinku haarat auki ihan alasti siellä vaan meidän seassa. Me nyt ajateltiin muita ja ei menty ihan niinku alasti, että me laitettiin pyyhkeet yms. Se oli tosi kuumat ne pinnat. Niin, siis kun ei ollut mitään semmoista kosteutta niinku meissä missään. Me oltiin ihan kuivia, niin sitten ne kaikki pinnatkin tuntui ihan kuivilta. Sitten siellä oli semmoinen ohje, että pitää olla 5-10 minuuttia kuulemma. Et ei enempää. Siinä oli siis, se mittari näytti 90 astetta, mutta ei se siltä tuntunut. Voi olla, että siellä on niin kuiva, että Niin. se vaikuttaa. Mutta oli ihan kiva sauna. Ollaan tultu lentokentälle. Kello on aikainen. Käytiin Victoria's Secretissä, ostettiin body mistein. Se laittoi tommoseen ihanaan kassiin, kun mä halusin. Ja tommosen johonkin security bagiin. Nyt syömään. Tää on kiva kone. Me ei mennä siihen. Mitä sisät teillä on?
päästiin koneeseen. Mä istun Sagan vieressä. Täältä sai tämmösen ilmaisen keksin ja mehua. Päästiin ulos koneesta ja nyt suunnataan seuraavalle portille. Viimeiseen koneeseen. Vähän pelkäsin matkalavarten puolesta, mutta täytyy ostaa snackia. Sipsei. Snackia. Takaa penkin tytöt. Mä vaikka juuri.